rakkausbiisi. Se on kodin rakkausbiisi. Siis torvilint. Myrskylintu, mikä on laiva. Laiva on myrskylintu. Ja sen, kuka sen laivan on, kaikki sen, kõik selle ihmise mõtted on ainult kodu juures. No nüüd me teete, mida minus pidees laula kunda. Panna minemen vaan. Jaa, üksi asia vielä. Teetan nii, see on nüüd tämmöinen juttu, et Atso löö rumpua kaksi kerta. Pum pum! Ja sitten te laulate sen ensimmäisen nuotin kaikki yhdessä. Se on ihan helppo, se menee niin. Nyt on tällainen ihmisten kokemus.